Laitetaan Marskin viikko-ohjelman aktiviteetit järjestykseen. Katsotaan, ollaanko me näissä samaa mieltä. Okei, ekana olisi lippu Allassiipuulille uimaan. Tää on kyllä tosi kova. Mä laittaisin tän ehkä tokaksi. Ja mietin ihan samaa, kyllä tää varmaan menee tokaksi. Joo. Sitten olisi oman koktailin valmistaminen baarmestarin johdolla. Mun mielestä olisi ehdottomasti 3. Joo, mä en edes tiennyt tällaisesta. Siis todellakin laitetaan 3. Okei, sit ois Saucony Run Clubin järjestämä yhteislenkki. Mä tykkään kyllä enemmän käydä salilla kuin juosta, niin mä sanoisin tän kyllä 5. Mä pistäisin tän kyllä ehkä vähän ylemmäs. Nimittäin tuot saa Sauconyn huippujuoksukengät lainaan, niin mä sanoisin ehkä 4. Okei, käy. Ja sitten olisi seuraavaksi Marskin live-esiintyjät. Oi, live-musiikki on kyllä tosi ihanaa, mutta mitähän täältä tulee vielä? Niin, säästetäänkö ykkössiä vielä? Joo, pakko varmaan laittaa tää 5. sitten. Niinpä. Mites lähteekö Marskin baarin viikonloppusoundit? Toi baari on kyllä tosi tunnelmallinen, mutta mä laittaisin ehkä silti varmuuden vuoksi sen 6. Joo, kyllä mäkin haluaisin nähdä, mitä tuolta vielä tulee. Okei, viimeisenä liput taidenäyttelyyn Aamos Rexiin. Tää menee kyllä ihan ansaitulle ykköspaikalle. Kommentoi, mihin järkkään sä olisit laittanut nämä aktiviteetit. Ota Marski by Scandic seurantaa, niin pysyt kuulolla ajankohtaisista tapahtumista.